Paikallaan istumisen ja jäykistämän selän hoidossa voi hyvä tuoli olla kirurgin veistä parempi hoitokeino. Tarina kertoo, että Newton oivalsi painovoimateorian, kun hänen päähänsä putosi omena. Niin, että asuimme Säärholmissa siihen aikaan ja minä olin noin 2 vuotta ollut. Melkein sanotaan sänkyyn sidottu. Ajattelin, että voisinkohan istua, kun en voinut ollenkaan istua. Yrjö Rinne istui, selkärangassa rusahteli ja heureka. Idea selän kuormitusta helpottavasta tuolista oli syntynyt. Ruotsista tulee kiinnostava tuoliuutuus. Vaivoja parantava ihmetuoli on jo aloittanut maailmanvalloituksen ja keksien omista selkävaivoista. Tässä näin. Ja kun takapuoli pääsee lasketumaan tänne, niin se vapauttaa selkärangan paineet. Ja kun siinä on selkänoja, niin se tukee myös sitä, että se rentouttaa myös lihakset tässä, että pääsee painumaan alas. Epäilemättä koeistumisen arvoinen juttu.